Lennolta, joo. Kolmas kaksi. Siinä on myös Familon setä asuu Venäjällä. Kyllä. Mut nyt kun te tällaista tyrkytätte tällaista informaatiota tällaista vartalotyynystä, niin en ollut kyllä kuullut koskaan tällaisesta vartalotyynystä. Tätä mä meinasin kysyä, että onko joku nukkunut, onko jollakin vartalotyyny? Mennään kihloihin ensi viikolla. Kohta varmaan saa mennä sitten koiriakin kanssa. Mistä tulikin muuten mieleen? Tuli Tuomaksen lampaan kanssa. Mitä Jukka? Ei kun siis, että ainoa kehotyynyt, mitä mä oon niin kuin nähnyt, niin on nimenomaan koirilla. Niitä nylkytys. Niin, aivan. Siis kaverin koiralla on nylkytystyyni ja sitten se vielä niin kuin aivan häpeilemättä tuo sen olohuoneeseen. Just silloin, kun ollaan siellä käymässä ja rupeaa nylkyttämään. Ainoa koirille. Sulla on jo se lammas.